Suomen Museoliitto tukee toiminnallaan suomalaisia museoita. Museoliitto täyttää tänä vuonna 100 vuotta. Liiton panos vuosikymmenten kuluessa on ollut merkittävä siinä, että museotoiminta Suomessa on ammattimaistunut ja saamme tänä päivänä nauttia hienoista näyttelyistä. Museoliittokonsernin tunnetuin tuote on museokortti. Se avaa pääsyn museoiden ihmeelliseen maailmaan. Museokortilla pääset yli 360 kohteeseen eri puolilla Suomea. Museoilla on tärkeä merkitys paikkakunnille ja ihmisille. Ne antavat elinvoimaa ja tuovat kävijöitä. Museot muistuttavat meitä menneestä ja antavat eväitä tulevaan. Museot antavat mahdollisuuden virkistyä, perehtyä, vaihtaa ajatuksia, oppia ja viihtyä. Museossa käydään usein perheiden tai ystävien kanssa. Nähdään kesällä museossa.